Heipä hei, tämä on Kerbal Space Program, jonka olen aloittanut ihan alusta. Mennen täysin oletusasetuksilla, eli olen ottanut uuden uran, josta mä en ole muuttanut mitään asetuksia, ja jotkut niistä on sellaisia, että ne on jopa helpompia kuin mitä mä ajattelisin, mutta sitten tämä rahan ja tieteen balansointi on huomattavasti monimutkaisempaa. Jos katsoitte minun edellisen Kerbal-striimin, niin tämä nyt ei ole striimi, mutta se oli striimi, niin me ollaan aika samassa pisteessä, paitsi että mä en ole upgradenut kaikkia fasiliteetteja, koska mä en pystynyt. Mutta meillä on yksi luotain ilmassa. Se yksi luotain on itse asiassa, mä olen loukaissut sen aurinkoa kiertävälle radalle, koska mä olen siinä pisteessä, että mä olen lentänyt miehitettyjä lentoja, jotka eivät mene kiertoradalle, ja tämä sitten kävi kiertoradalla, mutta mä linkosin sen pois kiertoradalta ihan siinä toivossa, että mä olisin saanut siitä lisätiedettä. Että se on näin kaukana, mutta sepä otti ja käytti sen sähköt loppuun, joten mä en pysty tekemään sillä yhtään mitään. Sitä on sattunut oikeassakin elämässä avaruusohjelmissa kovin, kovin, kovin monta kertaa. Mutta nyt me olemme pisteessä, jossa tarkoitus itse asiassa ihan samassa pisteessä kuin aikaisemminkin pistetään ihminen, tai siis maata, tai siis kerbiniä kiertävälle radalle. Mulla on, katsotaas, mitäs mulla on valmiina, mulla on Kergo, ja sitten Stay Up oli toi luotain, jonka mä sain noin maata kiertävälle radalle, ja mä saattaisin varmaan kokeilen ihan sillä tavalla, että mä koitan vaan korvata tämän miehittämättömän biitin tällä miehitetyllä biitillä. Laitetaan varmuuden vuoksi toi lämpökilpi. Sitten haluamme kaiken tieteen. Haluamme Mr. Goo. Koska Mr. Goo on... Tässä on jo Science Junior, joten me halutaan Science Junior. Mä en ole vaan yhtään varma, että ylitetäänkö me pahasti toi painoraja niin laukaisualustalla kuin myöskin tämän kantoraketin kyky. Tämän voisi tietysti laskea, mutta miksi mä nyt niin tekisin, kun mä voin vaan räimiä. Ja mitä mä aion tehdä, on se, että koska meillä on käytössä, siis tää versio Kerbalista on modattu äärimmäisyyksiin, koska yksi, mistä mä en tykkää Kerbalissa, vaikka kovin monesta asiasta Kerbalissa tykkäänkin, niin on se, mistä mä en tykkää Kerbalissa, että siinä ei tule tarpeeksi työkaluja navigointiin ja ratojen konfaamiseen, joka ei ole realistista. Ja sen takia mulla on MechJeb. Ja myöskin mulla on modeissa, mulla on palikka, joka auttaa tieteen keräämisessä, ettei tarvi niin arvuutella, että milloin kassi missä sitä tiedettä on. Sitten mulla on Connected Living Space ja mulla on kaikki tällaisia, jotka helpottaa näiden
tieteen keräämisten sellaista grindaamis ärsytystä. Ja nyt meillä on hetken, me muuten halutaan palauttaa. Eikö ei meidän tarvitse palauttaa Science Junior, koska meillä on toi. Eli laitetaan tohon väliin decoupler. Sitten tohon tulee tuo. Ja noin. Ja nyt mä en ole yhtään varma, että onko meillä saattaa olla ihan liikaa. Tämä on Kergo 2. Meillä saattaa olla ihan liikaa noita. Meillä on 35 osaa tässä. Ja muistaakseni se oli niin, että meillä voi olla vain ja ainoastaan 30. Joo, 30 on maksimi. Joten, koska mä oon saanut jonkun verran aika paljon tiedettä jo Mr. Goosta, niin otetaan Mr. Goo Boys. 34. Totakin mä oon käyttänyt suurimmassa osassa paikkoja 30. Hetkinen, sit mulla on... hei, mulla oli täällä ylimääräisiä palikoita. Se helpottaa. Loistavaa. Näin saatiin tavaraa pois. Vaikka kuinka. Okei, nyt seivataan. Open. Sekin on harmi, että se ei ole niin kuin näppärämpää tapaa. Tässä ei mun mielestä missään näy, kuinka monta osaa mulla on tässä. Kergo 2 on nyt 30 osaa, mutta se saattaa silti olla liian painava. Ei ollut. Loistavaa. Se, mitä tämä default-asetuksella tehtävä laukaisu sallii, mitä mun versio ei sallinut, oli se, että mä voin revertoida takaisinpäin, jos menee pieleen. Ja se saattaa hyvinkin olla tarpeellista. Mulla on nyt Scientist kyydissä sen takia, että mä voin resetoida Science Juniorin. Koska mä käytän MechJebbiä, niin mulla on paremmat autopilottikontrollit, jolloin mä voin pystyn lentämään tätä ilman pilottia kyydissä. Onko se huijausta? No eipä oikeastaan, koska suurin osa alkuperäisistä avaruuslennoista oli pitkälti automatisoituja. Sitten check your staging on aina tärkeää, mutta se näyttää olevan ei-kunnossa. Toi tulee tonne. Ja sitten tarvitaan yksi lisää ja noin. Tämä pitäisi tehdä aina tuolla vehicle assemblyssä, että se muistaisi nää. Koska nyt jos mä joudun revertoimaan, nää nollaantuu takaisin, ja mä taatusti laukasen tän uudestaan silleen, että ne on väärin. Mutta sitten saadaan hienoja räjähdyksiä ja epäonnistuneita sattumuksia, ja onhan siinäkin oma viihteensä. Noniin. 3, 2, 1, niin edespäin, ja go! Ensin mennään ylöspäin. Mä oon treenannut aika paljon kerbalia sitten sen edellisen, niin mä uskallan käyttää tätä, tai mä pystyn tekemään täällä paljon fiksummin asioita. Älkää luulko, että mä olen Scott Manley, koska on vain yksi Scott Manley. Scott Manleylla on sitä paitsi paljon hienompi skottiaksentti kuin minulla, mutta... Tää ensimmäinen... osa laukaisua on pitkälti hallitsematon, mutta sitten kun päästään tähän toiseen, niin me saadaan enemmän kontrollia tähän laukaisuun. Vai puhuinko liikoja? Okei, se haluaa kääntyä johonkin suuntaan. Annetaan sen kääntyä johonkin suuntaan, että saadaan lateraalista liikettä, koska jos ei oteta lateraalista liikettä, niin katsotaan, jos me otetaan tohon heading 180 ja
pitch vaikka 40, niin me saadaan varmaan aika hyvät. Hyvät tota lateraaliset liikkeet. Nyt meillä on jo, oho, meillä on apuapsista ihan kauheasti. Elikkä itse asiassa pitch voi olla 0. Koska me ei tarvita korkeutta oikeastaan enää ollenkaan, mutta me tarvitaan aika paljon tarvitaan varsin paljon lateraalista liikettä, että meidän toinen puoli tästä kiertoradasta kohoaa, mutta itse asiassa tässä kohtaa mä pistän koneet seis. Odotetaan, että päästään lähemmäs apuapsista ja lähdetään sitten kiertämään. Mä en pysty luomaan maneuver modea vielä, mikä on ärsyttävää, koska ne on kauhean näppäriä ja McJebkään ei ole upgradeattu niin pitkälle, että mä pystyisin luomaan. Mutta katsotaan, meillä on delta V:tä, meillä on kyllä aika paljon, että periaatteessa meidän pitäisi pystyä saavuttamaan ihan kiertorata. Mä säädän meidän orientaatiota sellaiseksi, että me saadaan vielä tehokkaammin lateraalista liikettä meidän polttoon. Meidän 151, 177 on meidän ylinpiste, joten lähdetään näin. Meidän apuapsis laskee, mutta meidän periapsis nousee. Se on juurikin tavoitteena. Ja heti kun täytyy seurata tota lukua, että se on varmasti ilmakehän yläpuolella ja samaan aikaan katsoa, että meillä ei loppu polttoaine. Meillä loppu polttoaine. Koska tarvittaisiin polttoainetta myöskin siihen, että tullaan pois kiertoradalta, mutta itse asiassa tässä tapauksessa mä poltan meidän polttoaineen loppuun, koska sillä tavalla me saadaan maksimoitua meidän aika avaruudessa. Myöskin graafisia laajennuksia mä oon tähän laittanut, muun muassa semmoisen, että tämä puoli, joka ei ole auringossa, ei ole täysin pimeä, koska realistisestikaan se ei olisi täysin pimeä. Science Here Now näyttää ei mitään. Atmospheric Pressure Scan, voidaan ottaa se, ja Materials Study saadaan noin. Keep Experiment, ja koska tämän takia mä otin Scientistin, koska me voidaan avaruuskävellä ja resetoida. Collect data. Joo, remove data. Ja sitten restore. Niin me saadaan siitä useampi kierros tiedettä kerralla, koska me voidaan siirtää tämän stored datan. Me voidaan siirtää se tonne, mutta hetkinen, miten se tehdään? Kertokaas joku. container, collect all. Noin. Ja nyt oikeastaan, mitä meillä on nämä tehtävissä, on se, että odotellaan sitä, että meidän tilanne muuttuu, ja itse asiassa, että asiat käy vähän nopeammin, niin me voidaan skipata. Ensin mennään. Meillä olisi EVA report. Okei. No niin, sitten nopea EVA, koska me ollaan tulossa ilmakehään. EVA report. Keep experiment ja äkkiä sisään. Ja
otetaan tohon. Not whole story. Okei. Okay. Meillä on ilmeisesti enemmän kamaa kuin mitä meillä on, mutta tää oli nyt vähän tota... Atmospheric pressure scan. Keep experiment. Tämä meni nyt vähän... collect all data. No, ilmeisesti tähän ei mahu kuin 4. Joo. Tämä nyt siinä mielessä ei onnistunut ihan täysin, että... Katsotaas nyt. Review stored data. Okei. Okay. Tämä ei mennyt nyt ihan putkeen sen takia, että me ei saatukaan tota Science Juniorista mitään tota... Aha, irrotetaanpas tuo. Niin se ei mennyt ihan niinku pitää, koska me ei saatukaan Science Juniorilla kuin yksi setti dataa, mutta meidän täytyy vaan parannella tätä designia, koska me ei myöskään saatu sitä meidän varsinaista ykköstavoitetta, eli kiertoradalle pääsyä. Ei saatu. Nyt me saatais tiedä, että EVA-reportista, eli avaruuskävelystä, mutta joo, tonne tässä kohtaa ei kannata mennä ulos. Pro tip. Kohta toi. En siis sano, että kohta toi räjähtää toi. Alempi tota... osa meidän rakettia, koska sillä ei ole tota, siinä ei ole ollenkaan lämpökilpeä, mutta ai kato, se skippas sellen suudestaan maata kiertävälle radalle, koska siinä ei ole tarpeeksi kitkaa, mutta se ei haittaa pääasia, että me ei jäädä kiertämään loputtomiksi ikiajoiksi Kerbiniä, koska meillä ei ole mitään keinoa hidastaa meitä muuta kuin ilmanvastus, ja mulla ei ole kykyä lähettää minkäänlaista pelastustehtävää. Kun on simulaattori, ihminen hän ei käytä ajannopeutusta, mutta koska tämä ei ole täysin tota realistinen simulaattori, niin tässä mä voin käyttää, jopa minä voin käyttää ajannopeutusta. Molskahtakaamme maahan. Tai siis veteen. Mitä näitä nyt on? Konsepteja, johon voi molskahtaa. Esimerkiksi vanukkaaseen voi molskahtaa. Mutta sitä ei ole mallinnettu Kerbal Space Programissa. Kieltämättä ikävä ja vakava kohta, joka on selkeästi unohtunut kehittäjiltä, mutta sellaista se on. Ja tämä on tosiaan maksimi ajan nopeutuksella, joten tätä kohtaa ei pääse nopeammin. Ja katsopas, tälläkin saa
tiedettä. Crew Report. Eikö ei sitä saakka? No ei sitten. Recover. Ja kuinka paljon me saatiin tiedettä. Anna minulle kaikki tiede. Joskin nyt me tarvitaan aika kipeästi myöskin rahaa. Nyt tiedettä saatiin 50 jumaliste. Kyllä se oli aika kova. Kova saavutus. Elikkä mitä tarttis? Mä olen kerran jo upgradannut laukaisualustan, joten siinä kaikki ihan kohtuukunnossa. Mut mun pitäisi upgradeata tää, mutta mulla ei oo ihan tarpeeksi. Siinä tarvii 225 000 ja meillä on 80. Yksi miten voi saada lisää rahaa on nämä erilaiset kampanjat. Voidaan vaihtaa mainetta rahaksi, mikä ei ole yhtään välttämättä huono idea. Kuinka paljon meillä on mainetta? Onko meillä 8 vai 9? Voisin itse asiassa ottaa sen. Setup 8 reputation. No refunds! Joo. Okei. Ja tätäkään ei ole upgradeattu, niin se on ainoa, mitä me saadaan. Toinen, millä me saadaan rahaa, on ottaa vastaan näitä tavoitteita. Katsotaan, onko meillä mitään... Hitsi, olisi pitänyt ottaa tämä sopimus, koska me suoritettiin se äsken vahingossa. Nämä turistitehtävät on ihan hauskoja, mutta näitä on 4 täysin identtistä, niin se on aika tylsää, varsinkin tällä tavalla striimissä, vaan mennä niitä läpi. Hammer. Mitäs meillä on? Meillä on yksi aktiivisena, mikä meillä on. Explore Kerbin. Go to the designated test site and gather some observational reports. Take a crew report in flight above. Miksi mä tämmösen oon ottanut? Mä yleensä aina vältän. Ei kun tämähän se olikin. Return to Kerbin from orbit. Joo, no se onkin meillä selkeästi tavoitteena, että sitä päästäisiin tekemään, joten selkeästikin meidän täytyy muokata meidän designia. Eli meillä ei ollut tarpeeksi lateraalista liikettä, mikä voi toki olla ihan vaan sitä, että mä lensin aika epäoptimaalisen nousuradan, mutta myöskin tää on aika painava tää. Nyt muuten check your staging. Laitetaan nämä oikeille kohille. Tuohonkin nämä itse asiassa erotan, koska tän poisheitto ja tämän moottorin käynnistys ei välttämättä tapahdu samaan aikaan. On aika todennäköistä, että ne tapahtuu samaan aikaan, mutta se ei ole mitenkään välttämätöntä. Voidaan ottaa toi pois, koska nyt me ollaan lähdössä enemmänkin tällaiselle engineering-lennolle kuin tiedelennolle. Niin meidän ei tarvitse maksimoida meidän tiededataa. Lasketaan tätä vähän alemmas, ettei se pomppaa niin pahasti tuolla. Pomppaa niin pahasti silloin, kun se on tuolla laukaisualustalla. Mä melkein lähtisin kokeilemaan uudestaan tällä kuviolla, koska saattaa olla, että se, minkä takia me ei päästy kiertoradalle, johtu ihan vaan siitä, että mä lensin niin epäoptimaalisen radan. Otetaan tällä kertaa kyytiin pilotti,
koska se kuitenkin helpottaa meidän navigointia. Jebediah on kuollut, mutta koska me lennän tätä niillä oletusasetuksilla, niin kuolleet lentäjät palaa 2 tunnin jälkeen. Okay, material study. Niin, me saadaan tietysti jo tässä materials study. Keep experiment ja... hetkinen... Collect all. Ai niin, mutta me oltais tarvittu... Tiedemies, että me voidaan resetoida toi. Joten itse asiassa tämä lento oli tässä. Niin me saadaan maksimaaliset tieteet talteen. Saatiin vähän lisää tiedettä. Ja itse asiassa niin, olinpas mä tyhmä, minkä takia me ei tutkittu jotain. Toi on hyvä. Mutta tää on itse asiassa vielä parempi meidän kiertoradalle pääsemistavoitteita silmällä pitäen. Sillä se antoi meille parempia polttoainetankkeja ja se myös. Paitsi täällä on liquid fuel. No mutta tän se antoi. Tällaistahan meillä ei aikaisemmin ollut. Ei. Noniin. Eli me saadaan lisää polttoainetta. Mä taidan itse asiassa aloittaa ihan uuden designin alusta nyt. New. Eli tämä on edelleen meidän ainoa avaruuskelpoinen. No. Oho, nyt tuli 2. Ei tarvita 2. Avaruuskelpoinen kapseli. Ja mä jatkan samalla linjalla, että mä laitan ton, koska mä kokeilen nyt uudestaan sitä, että jos nyt kuitenkin lähetetään toi tiede Kerbal. Nyt me voidaan, meidän ylin vaihe voi koostua hyvin pitkälti tästä. Ja tää on äärimmäisen hyvä ylimmän vaiheen moottori, koska se on tehokas, mutta heikkotehoinen. Se on siis polttoainetehokas, mutta heikko työntöinen, niin sillä voi justiinsa tehdä hyvin ne viimeiset jutut, ja se maksimoi sillä tavalla delta V-tehokkuuden. Delta V on siis muutos velocityssa, eli vauhdissa, näin epätarkasti suomeksi sanottuna. Muuten mä menen aika pitkälti samalla designilla, paitsi että mä käytän näitä isompia polttoainetankkeja. Ja myöskin mä käytän vähän vähemmän tehokasta moottoria tässä alemmassa vaiheessa, koska se antaa meille paremman hallinnan meidän suuntaan. Ja sitten laitetaan näitä se 3 kappaletta näitä tehokkaimpia mahdollisia kiinteän polttoaineen moottoreita, koska ne on hyvin tehokkaita alkuvaiheessa. No jopa vähän liian tehokkaita, mutta optimointia tässä taloudellis-tieteellisessä tilanteessa ei voi suorittaa ihan niin pitkälle kuin ehkä välttämättä haluaisi.
Laitetaan kaksi. Laitetaan kaksi. Laskuvarjoa ihan varmuuden vuoksi. Ja tämä on Ker Go 3. Ja siitä puuttuu enää MechJeb. Koska en MechJebia, mä olen ihan hukassa. Niin kokonaisdelta V on 3158. Onko se tarpeeksi kiertoradalle pääsyyn? Mulla ei ole mitään hajua. Seivataan toi. Otetaan porukkaa kyytiin. Otetaan nyt Bob, meidän scientist, mukaan. Dudler on uusi palkattu pilotti, mutta me ei käytetä sitä nyt vielä. Ja katsotaan, onko meillä... Kergo 3 on 21 osaa. Niin tosiaan se optimoi tietysti sitä, että kun mun täytyy laittaa vähemmän noita polttoainetankkeja, niin samaan lopputulokseen niin me saadaan lisää osia, eli mä voisin jopa lisätä tähän vielä kamaa. Ja itse asiassa mä lisäänkin. Koska hyvin yleinen ongelma nykyään Kerbalissa, ainakin minulla on se, että ne tahtoo niiden toi kontrolloimisuus on todella heikko tietyissä vaiheissa lentoja, niin lisätään vähän kontrollointipintaa. Näin. Save. Ja varmistetaan, että meidän scientist on edelleen kyydissä. Ja lounas. Itse asiassa minäpä syön vähän tässä samalla. Vaikka tämä onkin aamupala eikä lounas. Joo, en tee noin oikeasti. 3, 2, 1 ja painetaan tota ja noin. Whoops, noin. Ja meillä ei tosiaan nyt ole tässä vaiheessa oikeastaan minkäänlaista kontrollia, koska nämä vaan ampuu hillittömällä vauhdilla ylöspäin tätä stackia. Muuten, did I check my staging? No eihän mä checked my staging, joten onneksi nyt alkuvaiheessa se on vielä ihan riittävän kondiksessa. Joo, mä en ole menossa nyt avaruuskävelylle tässä kohtaa. Kiitti vaan. Tää on killrot päälle. Koitetaan kääntää tätä paremmin kohti horisonttia ja no mun ei pitänyt kääntyä tohon suuntaan, mutta okei, kelpaa. Täytyy toivoa, että tää taas pysähtyy siinä vaiheessa, kun mä sanon, että Killrot! Pysähtyhän se. Koitetaan. Katsotaas. Nyt se asiassa vaikuttaa aika hyvältä, koska meillä on vielä kokonainen vaihe käynnissä ja me ollaan aika hyvällä mallillaan. Hyvällä mallillaan Delta V:n kanssa, joten mä luulen, että tällä kertaa me saadaan kiertoratalento ihan hyvin tehtyä. Eli koitetaan vaan saada periapsis yli
noin 100 kilometrin. Toi laskee hiljalleen, mutta se saa laskeakin huomaa tässä, kuinka paljon tehokkaammin tämä käyttää polttoainetta tämä moottori, koska meidän polttoaine laskee paljon hitaammin, mutta meidän kiertorataluvut on paljon näppärämpiä. Ja aletaan lähestyä, koska tämä luku tulee vaan kiihtymään. Kyllä tässä vielä ei olla vielä käytetty puoliakaan tankista, joten kyllä me tällä kiertoradalle päästään. Tämäkään ei todellakaan ollut se kaikkein tehokkain tai käytännöllisin tapa nousta, mutta koska me ei pystytty kontrolloimaan kunnolla niiden kiinteäpolttoaineisten ensimmäisen vaiheen moottoreita, niin tämä oli aika pitkälti paras, mihin kyetään. Ja nyt lähtee nousemaan. Kamera heittää häränpyllyä, se tarkoittaa sitä, että me ollaan kiertoradalla. 187 kilometriä korkein kohta, 121 kilometriä matalin kohta. Kartalla se näyttää tältä. Erinomaista. Eccentricity, eli kuinka elliptinen se on, niin on itse asiassa hyvin pieni, joten tämä on varsin mallikas kiertorata, etenkin ensimmäiseksi miehitetyksi kiertoradalennoksi, ja sen kunnian saa Bob. Ja toisin kuin oikeassa elämässä, niin tiedeihminen, mutta tiedekerbaali on se, joka tämän kunnian saa, joten onhan se nyt aika moista. Mutta joo, ilmeisesti mä en pysty edelleenkään tekemään mitään suunniteltuja kurssimuutoksia. Joo, en pysty. Sitten vaan ihaillaan maisemia. Ollaan innoissamme historiallisesta saavutuksesta. Ja ennen kaikkea odotetaan uusia biomeja, että saataisiin lisää tiedettä. Tämä ei vaikuta lupaavalta, tuolla vaihtuu noin biomit, mutta me ei saada tiedotuksia. Me ei saada tiedotuksia meidän Science Juniorista. Se on hyvin loogista, koska mä unohdin ottaa sen mukaan. Fiksua! Eli tämäkin palikka on ihan turha tässä tapauksessa. Wow, so professional. No, mutta yksi tapa, millä pystyy todellakin tiedettä farmaamaan kunnolla, on se, että menee avaruuskävelylle ja odottaa siellä. Mutta itse asiassa, ollaanko me kerätty jo ne? Tai onko minä kerännyt ne jo aikaisemmin? Se olisi jotenkin hassua, jos mä oon. Meillä kyllä olisi ollut tarpeeksi delta vetä, että me varmaan oltaisiin, eli siis käytännössä, no niin, Badlands. Me mentiin sen ohi. Jäi tiede saamatta. No, meillä on Return to Kerbin from Orbit. Tuo tehtävä, joka me ollaan
hyvinkin suoritettu, mutta mä nyt odottelen, että jos me saatais jotain noita saatais jotain tietoja, tai siis jotain kerättyä biomeita, josta me saatais edes se EVA-tiede. Niin kun, nyt siellä on taas Badlands, joten äkkiä, etten kun se menee ohi. Jee, 8 tiedettä! Give me all the science! Sitten saattaa kyllä olla, että kaikki on kerätty. Kerätty kaikki semmoiset biomit, mitkä tämmöisellä kiertorodalla on kerättävissä. Millainen kiertorota meillä on? Meillä on... No meillä aika, kaikkien optimaalisinhan olisi tämmöinen polar orbit, eli semmoinen, joka menee napojen yli, koska silloin samaan aikaan, kun toi kiertää toi kapseli paikallaan, niin kuin tässä näkee, niin planeetta pyörii alla riippumatta siitä kapselista, joka tarkoittaa sitä, että sitä ennen pitkään ylittää joka ikisen kohdan planeettaa, mutta me ilmeisesti, kun me saadaan vaan kaikki näiden pituusasteiden välillä, niin musta tuntuu, että me ollaan kaikki biomit kerätty jo sieltä. Joten taitaa olla niin, että joudumme tyytymään tieteellisissä saavutuksissa tähän asti kerättyihin, mikä ei suinkaan ole häpeä, sillä teimme insinöröintihistoriaa. Ja kierretäänpäs vielä yksi kerta. Eipäs kierretäkään, kun me ollaan tuossa korkeimmassa kohdassa, kun poltetaan retrogradeina, niin se on tehokkain tapa tuoda alus takaisin planeetan pinnalle, mutta minkä takia MacJeb ei käännä meidän alusta. Eikö mä ole tehnyt taas samaa mukaan? Electric charge on 0. Whoops. Tämä on päivittynyt selkeästi, koska aikaisemmin electric charge ei kulunut, ellei sä tehnyt jotain, joka erikseen kuluttaa sitä, mutta nyt näköjään se kuluu ihan omia aikojaan. Tämä nimittäin päivitty 1.3 kolmas versioon ihan vasta. Bob sai aikaan hienoja saavutuksia, mutta se joutuu odottamaan ilmeisesti kiertoradalla niin kauan, kunnes me saadaan itse asiassa ei se joudukaan odottamaan, sillä tämä avaruushärveli, eli kapseli, eli alus, eli raketti, sattuu luonnostaan kääntymään tarpeeksi lähelle retrogradea, eli jos mä nyt poltan, niin siinä on sekin etu, että ennen kyllä moottorien polttaminen on tuonut takaisin polttoainetta, ja nyt kun mä kattelin näitä kaikkia asioita, niin me tullaan todella jyrkästi alas. Toivotaan, että ei tulla liian jyrkästi, koska sekään ei ole hyvä.
Se on siis, katsotaan, meidän laskeutumispiste on veden päällä, joten mä oon ovela. Mä menen Space Centeriin ja otan sen sopimuksen siitä, että testataan tätä lämpökilpeä vedessä, niin me saadaan sekin suoritettua. Se on hävinnyt. No perhana. Mä ajattelin, että se oli niin easy money, mutta ei ne anna mun ottaa sitä nyt tässä vaiheessa. No ei sitten, en mä olisi halunnutkaan. Mutta joo, nyt tietysti pieni jännitys on siinä, että selviääkö tämä. Wait, what? Minkä takia tämä ei irronnut? What? Olinko mä tosiaan niin dorka, että mä unohdin laittaa tähän? Mä unohdin laittaa siihen separaattorin. Alright. Nyt tuleekin jännät paikat, että millainen laskeutuminen tää on. Tää osa siitä varmasti räjähtää. No. Uskallanko mennä EVA:lle? En mä uskalla näin matalalla mennä avaruuskävelemään. Tai tää edes olisi avaruuskävelyä, kun... Joo. Hyvin vaarallinen, hyvin hallitsematon laskeutuminen. Tämähän on jännää. Selviääkö Bob hengissä vai... Oliko ensimmäisen kiertoralle päässeen Kerbalin... kohtalo, pienet suunnitteluvirheet. Laukasen tämän moottorin siinä toivossa, että se hidastaa meitä ja sillä tavalla tekee tästä paluusta vähän realistisemman selvitä hengissä. Jos tuntuu, että tämmönen dorkailu on täysin epärealistista eikä semmoista voisi tapahtua oikeassa elämässä, niin kannattaa mennä lukemaan Wikipediasta, mitä ensimmäinen Sojuts-lento. Mitä sille kävi, nimittäin sinne kävi pitkälti niin, että pilotti kuoli vielä pahemman dorkailun takia, nimittäin se laukastiin se lento, koska se haluttiin Leninin syntymäpäivän vuosipäivänä laukasta poliittisista syistä, mutta se ei ollut ollenkaan valmis, niin senpä takia se laukastiin täysin keskeneräisenä ja se ei päättynyt hyvin kyydissä olevalle astronautille, tai siis kosmonautille, joka otti ja kuoli. Joten tämmöinenkään dorkailu on täysin, se ei ole mitenkään tavantonta, se on täysin realistista. Se kylläkin kuoli siihen, että sen tuo laskuvarjo ei auennut. Ja se ei ollut Bobin kohtalo, vaan Bob... Veikkaisin, että Bob selviää hengissä, vaikka nyt onkin huomattavasti enemmän painoa noilla laskuvarjoilla kannatettavana kuin mitä on odotettu. Ja sen takia me läsähdetään veteen jonkin verran suunniteltua nopeammin, mutta mä luulen, että tämä on ihan vielä pelastettavissa.
Me hei! Ja me saadaan uutta tiedettäkin Crew Reportilla. 2 tiedettä! Kaikki tiede minulle. Okei, se ei ollut elegantein lento ikinä, mutta se saavutti kaikki ne tavoitteet, mitä laitettiin, sekä 20 tiedettä. Ei ole yhtään huono tämä 20 tiedettä. Ja saatiin aika paljon fyffeä. Fyffekin on oikein hyvä ja Bob on ensimmäinen, joka pääsee ykköslevelille, koska hän on ensimmäinen, joka on päässyt maata kiertävälle radalle. Nyt koska mä luulen, että me tarvitaan jonkun verran enemmän tiedettä ennen kuin itse asiassa me saadaan General Construction. Erinomaista. Me saadaan isompi decoupler, me saadaan adapteri, me saadaan structural fusel, niin me saadaan stratteja, ne on käytännöllisiä. Ja crew cabin, mikä on siitä kätevä, että koska nopea tapa tehdä rahaa on nämä turistilennot. Me halutaan 4 tourists suborbital space flight. Ja nyt me saadaan kyytiin. Me saadaan, katsotaas, kuinka paljon me saadaan yhteensä. Yhteensä tästä fyffeä. Jotain 40. Me saadaan niin kuin, me saadaan 40. Jotain 50 tonnia, niin katsotaas, saataisko me, päästäänkö me voiton puolelle, jos me otetaan tämä meidän äskeinen tota, se on 13 tonnia. Itse asiassa me ei tarvita edes niin hienoa, jos me otetaan Kergo 2. Eikö mä halua Kergo 2, koska tai katsotaas. Otetaan tää vähän halvempi tota design. Otetaan siitä ensin pois Science Junior. Samalla me voidaan ottaa pois. Voidaan ottaa pois. Itse asiassa me ei tarvita tätä koko tydeemiä. Sen sijaan me laitetaan siihen 2 tällaista, jolloin me saadaan kaikki 4 kerralla. Meidän alus maksaa tällä hetkellä varsin vähän. Laitetaan tohon heat shield. Noin. Ja laitetaan kärkeen vaan tämmönen aerodynaaminen mokkula. Ja sitten vaan laskuvarjo. Onko tuossa nyt decoupleria? Tuossa kohtaa ei vielä. Laitetaan siihen stack decoupler. Noin. Ja sitten me tarvitaan MechJeb, että meillä on edes jonkun verran kontrollia. Hetkinen, se on Command and Control. Tää maksaa 14 tonnia tää koko sydämi, mutta meillä oli jotain yli 40 tonnia luvassa, jos me suoritetaan se. Niin me saadaan tällä kaikki 4 avaruusturistia menemään kerralla. Annetaan sille nimeksi Kergo 2T. Save, open, katsotaanko siinä 29 osaa, yes! Eli me pystytään laukaisemaan tämä crew. Miksei täällä näy meidän, eikö mä ottanut vielä sitä sopimusta? Four tourists tässä. Accept. Mikäs tässä on? Ferry 2 tourists. Nääkin on suborbital, mutta en mä nyt kaipaa niitä.
Explore the Moon on myöskin. Joo, toi on varmaan meidän seuraava juttu. Itse asiassa mä otan sen jo nyt. Ja heitän tää miehittämätön alus kohti Myniä ihan kohta, mutta ensin Kergo 2 Tourist Edition. 1, 2, 3 ja... Oho, ei mitään pilotteja haluta kuin turistit vaan. Easy money, jos ne selvii hengissä. Not so easy money, jos ne ei selvii hengissä. Where's the risk in that? Lunch! Jaa. Siellä ne tyytyväisenä istuvat. Carbert, Chrisvin, Haibart ja Jondin ensimmäiset kaupalliset avaruusturistit. Tai, no niin, check your staging. Hyvin mielenkiintoisesti tulkitsi meidän stagingin. Yksi lisää, noin. Noin. Ja Killrot ja Blöm. Laitetaan vaikka 90. Kaikki on vielä hengissä, eli toistaiseksi kaikki oikein hyvin. Mutta tosiaan tämä on suborbital, eli meidän ei tarvii saada niitä kiertoradalle, meidän tarvii saada ne vaan tarpeeksi korkealle. Ja mä en muista, mikä olisiko se 70 vai 60 kilometriä. Joo. Ups. Meillä lähti yksi stabilisoiva elementti meidän raketista irti. Haittaako se? Vähän se lähti pyörimään se meidän avaruusalus, mutta katsotaan, meidän apoapsis on jo reippaasti yli riittävän. Mikä on hyvä, ja meillä on itse asiassa ihan järjettömästi polttoainetta jäljellä, joten itse asiassa tämä on aivan totaalisen overkill design. Mutta ei se mitään. Jaha. Me ei olla ihan niin me ei olla ihan niin stabiileja kuin mä haluaisin. Tämä tämmönen pyöriminen olisi ongelma, jos tää olisi joku lento, jolla olisi väliä. Mut koska tää ei ole, niin joo, meillä ei ole itse asiassa minkäänlaista kontrollia, koska niin, nää on vaan crew gapine ja näissä ei ole minkäänlaista navigointitoimintoa. No, mikäpä siinä? Kauheasti menee polttoainetta hukkaan ihan turhaan sähläämiseen, mutta annetaan niille nyt kyytiläisille nyt sitten hintansa väärti lento. Otetaan vähän lateraalista nopeutta myös. Muuten saattaisin saada ne. Ihanko oikeesti mä saattaisin saada ne kiertoradalle tällä? En mä kyllä varmaan. Ihan niin. En kai nyt sentään. Joo, tää on ihan hyvä. Ja siinä, enjoy! Tästä maksavat huiman summan ja meille taas tämä on oikein helppo. Helppo nakki, koska eipä tässä oikeastaan ole mitään. Ei voida tehdä EVA:tä, koska nämä ei ole
tourist may not disembark this vessel. Mikä on fiksua? Selviääkö ne hengissä maahantulosta? Se on aina jännittävä kysymys, mutta kyllä tämä itse asiassa vaikuttaa siltä, että kevyesti meidän heat shield. Itse asiassa se ei ole käyttänyt ablaattorimateriaalia, eli sitä, joka irtoaa tuosta lämpökilvestä. Ja sillä tavalla se ohjaa lämpöä pois näistä kriittisistä pinnoista, niin sitä ei käytetty kuin yksi yksikkö, joten kevyesti. Ja sitten laskuvarjot ja Jettison Heat Shield. Koska jos laskeutuu maahan, niin sillä on ikävä taipumus räjähtää. Niin kun meillä ei nyt ollut sitä sopparia siitä sen testaamisesta vedessä, niin ei me sillä tehty enää mitään. Noin! Oliko se hintansa väärti reissu? Toivottavasti oli, koska mä aion laskuttaa sen. Tiedettä tällä systeemillä ei saa paljon mitään, mutta tällä voi grindata rahaa. Noin. Recover. Kaikki selvisi hengissä ja ilo irti. Kertakaikkisesti. Ei saatu tiedettä, mutta ei se mitään, koska meillä on melkein riittävästi rahaa upgradeata. Joten jumalisten me saatiin reputationia. Yhtäkkiä 133 reputationia. Ei kun hetkinen, reputation 0 saatiin. Ai, meillä on noin hyvin reputationia, herranjestas. Katsotaas. Seuraavaksi itse asiassa voitaisiin koittaa lähettää avaruusalus kuuhun, mutta itse asiassa. Mikäköhän se on, mikä pitäisi upgradeata, että mä voin tehdä niitä suunnitelmia tai niitä nodeja tossa. Tuolla. Kun mä en pysty tossa kiertoratanäkymässä, mä en pysty vielä tekemään lentosuunnitelmia tai niin kuin tekemään näitä navigaatiopisteitä, niin kuuhun on hirveän hankala mennä, jos ei pysty suunnittelemaan sitä kiertorataa kunnolla, mutta mä en tiedä mikä palikka se on, mikä multa puuttuu sitä varten. Mä ajattelin, että se olisi tää. Mutta ilmeisesti se ei ollutkaan, ja mä en näe, mikä se olisi. Koska nämä ei varsinaisesti mitkään liity siihen. Katsotaas. Unpaid Research Program. Saadaan lisää tiedettä. Mainetta vastaan. Saadaan helvetistä, tai saadaan jonkun verran rahaa. Tiedettä vastaan, en mä sitä kaipaa. Joo, en mä tarvi noista nyt tällä hetkellä mitään. No. Tässä on vähän semmonen, että mä tarttisin kyllä noi, niin kun mä voin mennä kuuhun asti, niin mä tarttisin myöskin noi aurinkopaneelit, koska meillä tosiaan on nyt paha taipumus siihen, että meillä
meillä loppuu energia ennen kuin päästään kauhean pitkälle. Ja se on huono. Mikäs toi on? Service bay. Coupling. Täällä meillä on stratteja. Mikäköhän? Toinen vaihtoehto on ottaa ihan erilainen lähestymistapa asioihin ja lähteä tutkimaan lentämistä, koska tehän ette tällä kanavalla ole kauheasti nähnyt lento-operaatioita, niin se on tietysti. Mä en ole koskaan tehnyt Kerbalissa lentokonetta, joten tämä on varmasti aika huvittavaa. Katsotaas. Okei. Subsonic flight, meillä on engines. Meillä on tommonen jet engine. Oho, onpa se pieni. Onpa se pieni. Tehdään siitä. Hetkinen. Missä se on mun tweak scale? Mä olisin tehnyt siitä isomman, mutta mä näköjään pysty. Okei. Okay. Hetkinen. Tarviiks toi... Tarvii intake area. No, laitetaan siivet. Mä en oo, niin kuin sanoin, mä en oo koskaan tehnyt tota Kerbalissa lentokonetta. Mutta mä ymmärrän sen verran ilmailusta, että ties vaikka mä saisin jotain lentämiskelpoista aikaan. Katsotaan, missä on meidän center of mass. Ja laitetaan siivet niin kuin sen keskelle. Ja onks näissä tota... Ilmeisesti noissa ei ole ollenkaan kontrollipintoja, joten me tarvitaan niitä. Structural wing. Swept wings, tail connector, tail fin. Tarvitaan... Wow. Tarvitaan... A vaguely wing-shaped board. Use at your own risk. Elevon. Noita me tarvitaan. Hetkinen, mites päin tää on tarkoitus toimia? Näköjään se on sitä mieltä, että se ei toimi mitenkään päin. Ja lentokone, jota ei voi kontrolloida, ei ole kauhean häppöinen lentokone, joten... Noni, noin. Elikkä tähän tulee pitch ja roll, mutta ei joota. Vai hetkinen, tähän, näihin tulee... Mites päin se nyt menee? Näihin tulee roll. Ja sitten me tarvitaan toiset, joihin tulee pitch. Tämä nyt suostuisi mennä paikalle. Noin. Aha. Noin, ja tähän tulee pitch. Eli joo, ja ups, roll. Noin. Siipien lopullinen paikka voidaan katsoa sitten kun meillä on meidän lopullinen center of mass. Sitten tarvitaan yksi kappale nenään.
What? Miksei me kunnolla siihen? Nenä. Hetkinen, kumminkohan päin toi olisi tarkoitus olla? Toi näyttää oikealta. Yksi kappale nenään laskutelinettä ja kaksi kappaletta vähän keskipistettä taaemmas, mutta ei tuolla tavalla lystikkäästi sivulle päin harottaen, vaan kontrolloidusti alaspäin, mutta sitten sivummas. Ups. Kolmiulotteisuus on niin hankalaa. Noin. Olisiko se jotenkin nyt siinä? Ehkä. Sovitaan näin. Ja sit me tarvitaan vielä häntä, koska lentokoneet toimii huonosti, jos niillä ei ole häntää. Mikä se on suomeksi? Ja tämä on roll. Okei. Muuten kaikki hyvin, mutta meillä ei ole moottoria. Muuten tosi jees. Katsotaan. Engine. No niin, basic jet engine. Ja ollaan perinteisiä, laitetaan se tonne siiven alapuolelle, molemmille puolille. Eikö se on laittaa sitä sinne? What? Okei. Taas toi pois. On toisen tilalle. Mutta nyt mun käsittääkseni tää ei vielä tee mitään, koska sillä ei ole air intakeä, joka voidaan laittaa. Missä se air intake oli? Oliko se aerodynamiikassa? Oli. Se voidaan laittaa. Vaikkapas. Ei se oikein anna mun laittaa sitä yhtään mihinkään. No, antaako se... Taisikohan se tehdä... Se ei tosiaan annas mun laittaa sitä yhtään mihinkään. Nyt se on jossain tuolla sisällä, enkä mä... Missä se on? En tiedä, mutta mun käsittääkseni tämä ei tule toimimaan, mutta ei se mitään. Ensimmäinen testi on se, että pysyykö tämä pystyssä? Ei, fuck. Pysyykö tämä pystyssä maassa? Ja sitten voi jopa kokeilla, että lähteekö tämä rullaa eteenpäin. Tämä on plane 1. Launch. Voisi kiihdyttää aikaa, että tulee aamu. Koska ei ole mitään syytä, minkä takia me haluttaisiin testata tätä yöaikaan. Noin. Joo. Moottori ei toimi, koska se ei saa ilmaa. Ja vai toimiiko? Flame out. Intake air deprived. Eli ei. Hyvä.
jarrut päälle. Wait, miksi tämä menee eteenpäin, vaikka mulla on jarrut päälle? Ja onks meidän nenäpyörä maassa kiinni? Kyllä se taitaa olla. Mutta tää vaan ottaa lisää vauhtia. Miksi tää ottaa vauhtia? Hello! Brakes! Pitääks ne laittaa täältä päälle? Steering enabled. Wheel stress friction control auto. Joo, hienoa, me pystytään kääntymään, mutta itse asiassa näissä takapyörissä ei steeringia tarvi olla. Me liikutaan, mutta mä en tiedä miksi. Brakes! No, samalla voidaan testata, että nää toimii nää kontrollipinnat, kyllä. Ja tässä välissä mä leikkasin ison määrän sähläämistä ja sähinöintiä pois, koska mä en oikein osannut. Mä sain vihdoin nämä moottorit tämmöisellä jännittävällä cheatillä. Ne jopa toimii, mutta nouseeko tämä lentoon? Se on aina ihan eri asia. Nämä on pitch control ja mä oon silleen rotate. Ja nouseeko? Ei se nouse. Ei se nouse. Ja tyylikkyys. We like explosions. Okei. Revert to... menin takaisin hangariin. Kokeillaanpas sillä tavalla, että jospas minä siirrän nämä vähän fiksumpaan kohtaan. Fiksumpaan aika isoissa lainausmerkeissä, mutta kokeillaan. Jos mä laitankin sen niin kuin... Niin. Ja. Ups. Oh, ei toi osa. Kun toi osa. Oh, kun tämä osa. Laitetaan sen lähemmäs. Niin. Ja. Sitten. Don't do that. Scheiße. Urf. I'm failing. Okei, nyt ne on tolleen, mutta mä en tiedä itse asiassa, että onko se oikein päin. Sen huomaa sit siinä vaiheessa, jos mä rupean meneen... Meneen väärään suuntaan, niin sit mä asetin nää väärinpäin. Mut mä katsoin, että mun center of mass on silleen, että mun siivet on aika hyvin siinä. Center of thrust on prikulleen keskellä. Ja aerodynamic näyttää, että mä mentäis niinku ylöspäin. Mut kokeillaan silleen, että kun nyt mulla oli... Laitan näihin myöskin... Ai niin joo, täytyy siirtyä tohon. Laitetaan näihin, että näissä on myös pitch näissä ulommissa. Pitch. Ja sitten
sitten piti laittaa näihin, että näissä ei ole steeringiä, kun steering on vaan tässä etunokassa. Mennään ulos. Tallennetaan tää. Mennään ulos, koska ulkona voidaan helposti hypätä seuraavaan aamuun. Koska näitä on huomattavasti helpompi lentää, kun on aamu. Niin. Ja plane ykkönen. Joo. Jebediah saa olla meidän äärimmäisen rohkea kokeilupilotti. Hanat täysille. Mitäs ihmettä? Täällä piti olla pitchit täälläkin. Noin. Nosta nokka. Nosta. Nouseeko se? Nouse. Se lentää! Se ei lennä! Mut hei! Jebediah säilyi hengissä. Taidan kuitenkin revertoida, koska tämä oletustila mahdollisti sen. Okei, eli... Pitch, active, pitch ja roll active, ja tässä pitäisi olla vaan joo. Hetkinen. Pitch, roll, joo, itse asiassa toi on väärin, tuossa pitäisi olla joo. Jos mä nyt ajattelen tän oikein. Ajattelinko mä tän oikein? Tarkistetaan. Pitch, roll, joo. Aha. Okei. Pitch. Kokeillaas. Mut mä en kyllä usko, että se auttaa mitään se, että mä oon säätänyt noita, koska... Koska... Mä olen huomattavasti parempi operoimaan niitä valmiiksi suunniteltuja lentokoneita, kuin suunnittelemaan niitä itse. Yllättävää kyllä, se on vaikeampaa. No mutta. Diagnoosini on, että me tarvitaan lisää kontrollipintoja. Eli noin. Ja lisää. Menes nyt oikein päin siitä. Menes nyt. Mene. Tämä on jotenkin hankalampaa tähän suuntaan rakentaminen. No. Menepäs nyt siihen. Scott Manny on tässä kyllä paljon parempi. Mut mä luulen, että se on pelannut aika paljon enemmän. Se on myös striimannut aika paljon enemmän. Se on siinäkin parempi. Scott Manny on kaikessa parempi. Ainakin mitä tulee Kerbaliin, mutta... Sallittakoon se hänelle. Hyi, kato! Noniin. Eli laitetaan tähänkin pitch. Ja... roll. Ja täällä on vaan joo.
Ah, just toisinpäin. Hehe. Okei. Aerodynamic overlay. Niin me ollaan tosi, tosi painavia tuossa peräpäästä. Mitä jos me laitettais... Tällähän oli se joku... Structural fuselage. Jos me laitetaankin vaan semmonen. Sitten tota... Siirretään tästä noi palikat vaan siihen, niin... No ei nyt noin. Noin ja... Noin. Onko se nyt suunnilleen samalla tasolla? Ei ihan. Vähän ylemmäs. Pirun paljon tarkempaa näiden kanssa. Sit siirretään toi. Siirretään toi palikka tohon. No, nyt ei tarvi olla kahta, kun nyt riittää yksi. Noin, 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 noin. Ja katsotaan, missä on meidän center of mass. On siirtynyt huomattavasti eteenpäin, joten siirretään siivet sen kanssa puoleen väliin. Tarvitaan molemmille puolille siivet, muuten tästä ei tule edes sitä vähää, mitä on tähän asti tullut. Noin. Ja periaatteessa sitten kyllä voisi siirtää näitäkin. Vaikkapa tuohon noin. Very precise. Kokeillaan. Sepä tyylikästä. Tämä on aika koominen esitys, tämä mun yritys tehdä lentokone. Mutta jos me saatais toimiva lentokone, niin se tarkoittaisi sitä, että me voitais kerätä näitä biomeja paljon helpommin. Oi! Räjähdykset on aina viihdyttäviä, mutta se ei ollut ihan se, mitä me haettiin, mutta tällä kertaa mä luulen, että se oli ihan siitä, että me saatiin aika eeppinen tail strike. Eli siirretään sittenkin noita näitä taemmas ja vähän alemmas ja vähän ulommas. Meneekö nää yhtään ulosmas? Menee, mutta sitten niitä täytyy siirtää kyllä vähän sisemmäs tai ne. Noin. Very scientific. Mä lähestyn tätä design-prosessia tosi... Tosi precise. Nyt pitäisi tässä vaihtua kaikki solmuiksi ja semmosiksi, että mäkin ymmärtäisin, mitä tapahtuu. No okei, nyt mä ainakin ymmärrän sen, että tota... Tää jostain syystä saa ihan hervottoman... oskillaation. Ui! Se vähäksi aikaa lähti lentoon. Kuinka hienoa. Space Plane Hangar. Kokeile vielä yhtä juttua ja sitten mä luovutan tämän suhteen. Koska olisikohan niin, että toi...
mikä meillä on nyt. Tämä on kyllä Tailfin. Kokeillaan siis, me vaihdetaan toi tohon, koska tää nyt näyttäisi olevan silleen, että tää on suunniteltu enemmän siihen, mutta tää on vaan törkeen pitkä. Mitäköhän se tekee meille Center of Massille? Ei se tee paljon mitään. Meillä on taas vaan yksi siipi, se ei tule koskaan hyvän jälkeen. Noin. Jos mä kokeilisin... Jos mä kokeilisin laittaa... Tää on kyllä ihan helvetin iso. Onko tässä mitään kontrollipintoja? Ilmeisesti ei. Tää on selkeästi semmonen design. Tämä varmasti ei ole se design, joka toimii. Kuinka monta kertaa on Jebediah jo kuollut näiden testien aikana? Mistä tää tulee tää tämmönen oscillaatio? Se on ihan turha. En mä haluu sitä. Tietysti oikeassa elämässä lentokoneen testaamiset ei alkanut tällaisella jeteillä. Tadaa! Mä totesin, että se on niin epäonnistuminen, että mä hyväksyn sen, että se on Jebediah kuoli taas pariksi tunniksi. Joten kun odotamme sitä, niin voitaisiin tietysti kokeilla, paljon minun tiedettä. Ei paljon mitään. Pitäis se kuuhun menohan olisi se seuraava juttu, mutta se on vaan se on ärsyttävää, että meillä ei ole vielä aurinkopaneeleja. Mutta toisaalta mä saan enemmän näitä kuin meillä on nyt vähemmän osia tulee sen ansiosta, että meillä on olemassa tämä ja meillä on olemassa tämä. Joten ton ympärille, laitan tuohon Science Juniorin, niin se on hyvä idea. Sitten mä laitan siihen sähköä. Ja sitten mä laitan siihen lähettimen. Me tarvitaan vain yksi. Niin. Se osoittaa vähän hassuun suuntaan, mutta mä en usko, että tää on niin aerodynaamisesti herkkä konstruktio, että se haittaisi. Nyt meillä on jo Rokomax. Decouplereita, mutta meillä ei kyllä taida olla yhtään Rokomax. Onks meillä? Ei. Liquid. Joo, ei meillä ole vielä Rokomax osia muita. Laitetaan näitä pari kappaletta
tuohon, laitetaan 3 kappaletta, niin. Ja laitetaan tuohon swivel, koska sillä saa enemmän kontrollia. Laitetaan näitä. Se 3 kappaletta. Ja itse asiassa, jos mä laittaisin tohonkin noita nestepolttoaineita, niin mulla on enemmän kontrollia siihen, mitä ne tekee. Mutta saattaa olla, että meidän osa raja menee ihan törkeästi yli. Katotaas. Mech-jab me tarvitaan ehdottomasti. Niitä tarvitaan vain 1. 1. Niin. Ja sinne tarvitaan noita aerodynaamisia elementtejä. Niitä me tarvitaan se 3. Ja tämä on mun 1. Save ja katsotaan monta osaa. Tässä on 32, eli meillä on 2 osaa yli rajan. Me laitetaan näitä 2 vähemmän. Eli sit varmaankin ton verran. Kokeillaan. Pääseekö tällä kuun? Pääseekö tällä edes kiertoradalle? Mä en tiedä. Okei, killrot. Ja me halutaan headingiksi 11.90, pitchiksi ensin 0, execute. No, check your staging. Joo, se on just eikä melkein. Ja sähköä meillä on ton verran, ärsyttävän vähän. Wow. Mä laitoin pitchiks 0. Ai mitä? Eikö se mennyt oikein vai? Häh? Eikö se mennyt oikein? Musta se meni ihan hyvin. Okei. Sitten kokeillaan silleen, ettei ole ihan ääliö. Vaikka 80. Noin. Ja menoks. Noni. Tämähän onkin muuten hyvä autopilotti moodi tämmöiseen tarkastukseen tai tämmöiseen tarkoitukseen. On vähän se ongelma, että me taidetaan olla ihan saakelin painavia näille moottoreille. Eikä me olla kauhean vakaita. Tämä ei ole se optimaalisin tapa lentää rakettia. Uusi yritys. Tää on viimeinen. Sitten loput saa odottaa seuraavaa kertaa. Surface. Lähetään nyt kuitenkin ihan tästä. Koska olen oppinut, että ei pidä ruveta kääntämään liian aikaisin, koska sitten aerodynamiikka alkaa tekemään tepposia, jos ei ole panostanut kauheasti aerodynamiikkaan.
Ja niin kuin ehkä tuosta huomasi tuosta mun yrityksistä saada jotain aerodynaamista aikaan lentokoneen kanssa, niin mä en ole kauheasti panostanut. Mä otan nyt ton talteen ihan siltä varalta, että jos me ei saada mitään muuta, niin ainakin me saadaan toi, mutta sitten jos me päästään paremmille tiedeapajille, niin sitten toi saa luvan mennä. Okei, kokeillaan varovasti. Kääntää. Toi ei ollut varovasta. Scheiße. Okei, vielä yksi yritys. Mä kun en oo käyttänyt tota aikaisemmin, niin... Noniin, surface, surface, pitch, heading, execute, ja... Sit mennään. Ja sit aloitetaan se kääntyminen varovasti. Ja close doors. Vähän tehoja alas, koska mennään ilman vastuksen läpi. Nyt mä ihan varovasti rupean kääntymään. Ihan varovasti. Rupee heiluu. Tää ei oo kauhean hyvä tää. Ei! Jaha. Okei. Saatiin takaisin hallintaan. Ehkä kaikki ei olekaan menetetty. Jos nyt ruvetaan ihan kunnolla laskemaan. Itse asiassa me varmaan voidaan kääntyä jo noin. Tämä ei todellakaan ollut se elegantti tapa tehdä tätä. Kun toi on sadassa, niin mä pistän... Itse asiassa meidän täytyy varmaan vähän nostaa vielä pitchiä. Nostetaan 10 asteeseen, että me saadaan toi suunnilleen 100. Voidaan laskea taas vähän. Lupaavasti numerot käyttäytyy tässä kohtaa. Joo, joo, no ainakin me päästään kiertoradalle ongelmitta. Stop. Otetaan pitch nollaksi, sillä odotetaan pari minuuttia, että päästään apuaksikseen ja siinä vaiheessa sitten poltetaan meidät tasaiselle kiertoradalle. Mutta mä en tiedä mikä siinä on, että miksi mä en voi tehdä noita... Miksi me voi tehdä näitä maneuvernodeja? En tiedä mitä mun pitää unlockata, koska musta ne on aikaisemmin. Tääkin saattaa olla joku uusi juttu tuossa. Tässä. Saattaa olla uusi juttu tässä versiossa
kerbalia, että se ei halua. Et täytyy jotain unlockata, kun aikaisemmin ne on ollut noin maneuver nodit, eli klikkaa tohon ja suunnittele siitä. Niin saattaa olla, että se on muuttunut. Ja se on ärsyttävää, eikä MechJab vielä auta meitä. Aletaan lähestyä apoapsista. Kun sitä on 20 sekkaa, niin sitten mä laitan hanat täysille. Oho. Eli cash. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Noin. Periapsis nousee. Aha. Jaha. Tältä vaiheelta loppu tota. Polttoaine kesken, mutta ei se haittaa. Noin. Nyt meillä on kiertorata, joka on samalla tasolla myynnin kanssa. Joten... Jaa. Hitsi. Meillä on huomattavasti delta V:tä jäljellä, eli me pystytään ihan hyvin menemään. Itse asiassa meillä olisi tarpeeksi delta V:tä menemään minmusiin. Set as target. Mut kun mä en pysty tekemään... Hyvin ärsyttävää, että mä en pysty tekemään noita maneuver nodeja. Target. Mikäköhän tässä nyt on? Koska nyt jos mä rupean nostaa mun apoapsista, niin pystyisinköhän mä heittää tän hatusta. Veikkaan, että siinä ajassa kun mä menen myniin, niin se tulee olla suunnilleen tossa, joten me halutaan polttaa suunnilleen tossa. Nyt tulee kyllä niin hatusta, että jos tällä pääsee kuuhun, niin aika ihme. Mutta toisaalta jos tästä ei pääse kuuhun, niin sit me saadaan silti korkeusennätys ja sellaista ja tollaista. Noniin. New situation, juu. Kun mä haluan meidän avaruusaluksen oikeaan kohtaan. Noin, okei. Sanotaanpas, että se on tässä. Niin, annetaan meidän alukselle sen verran voimaa, että se saa ton saa käännyttyä ja sitten tosiaan hana täysille. Katsotaan, kun apoapsis lähtee nousemaan, että saadaanko kohtaaminen kuun kanssa. Mä olen hyvin yllättynyt, jos muka tällä onnistuu. Koska tää menee ihan perstuntumalta. Ja perstuntumat harvoin on avaruus.
Jumaliste. Me saatiin... Me itse asiassa törmätään kuuhun. Katsotaas... Jos me laitetaan vähän lisää voimaa, niin saadaanko me ohilento? Joo, ohilento on parempi. Oh, 26 kilometrin päässä. Vähäks mä oon hyvä. Älkää vastatko. Ihan perstuntumalta lähti ja saatiin 26 kilometrin etäisyydelle. Se aika hyvin. Aika hyvin. No niin, sit me tehdään niin, että me tän voi hibernoida. Niin se ei käytä sähköä pal yhtään. Ja näin ollen me voidaan kiihdyttää aikaa siihen, että me ollaan lähempänä kuuta. Joo, joo, no niin. Joo, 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 joo. Noin, nyt saatiin vähän tätä ajannopeutustakin asiallisempaan määrään. On kannattanut treenata, että meni noinkin perstuntumalta noinkin lähelle. Joo, joo. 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 Me saatais tiedettä kaikista näistä kohdista, missä se sanoo blip, mutta mä odotan, että me oikeasti ollaan siinä kohdassa, missä todellakin kannattaa, nimittäin tuossa lähimmässä kohdassa kuun vaikutuskenttää. No nyt oikeasti. Se harmi, että ei saa poistota, että se pysäyttää ajannopeutuksen aina siinä kohtaa, kun on uutta tiedettä. Se on sinänsä kätevä, mutta se on toisaalta vähän ärsyttävä. Saisiko sen pois päältä? Ei sitä kyllä taida saada, mutta nyt aletaan lähestyä H-hetkeä. Meillä ei oo... Niin muuten, pystytäänkö me poistaa hibernaatio? Pystytään. Vaikka meillä ei ole yhteyttä maahan just nyt, mutta näköjään tämä on semmoinen, että se ei haittaa. Mennään kuun pimeälle puolelle. Otetaan kaikki tiede, mitä sieltä saadaan. Noin. Nyt ollaan suunnilleen lähimmässä pisteessä 28 kilometriä kuun pinnasta. Reset Materials Bay, koska nyt me halutaan observoida, koska saadaan ärsyttävän vähän tiedettä. Meillä kyllä toisaalta olisi ollut tarpeeksi delta-vetä, että me oltaisiin voitu palauttaa se takaisin. Mutta se on kyllä vähän, se on vähän mahdoton tässä kohtaa, kun ei ole niitä, ei pysty suunnittelemaan noita manööverejä etukäteen, joten joudutaan tyytymään tuohon 23
pykälään tiedettä. Odotetaan, että signaali paranee, koska me käsittääkseni mennään kuitenkin lähemmäs Kerbiniä. Mun escape, jonka jälkeen me mennään tämmöselle radalle. Ja sitten me saadaan ihan kohtuullinen. No niin, nyt meillä on ihan kohtuullinen yhteys, joten. Joten itse asiassa meidän täytyykin lähettää se, koska meidän sähköt alkaa olla taas lopussa. Review data ja transmit. Transmit. Aborting transmission. Ei! Meillä loppu sähkö kesken. Ah. Ei saatu tietoja takaisin, mutta jälleen kerran, jos katsoo alkuperäistä realistisia avaruusohjelmia, niin näin kävi aika usein ensimmäisillä yrittämillä. Joten tämä lienee hyvä kohta lopettaa tältä erää. Seuraavaksi kokeillaan saada takaisin kuusta jotain tietoja, ja sillä aikaa mä selvitän, että mitä tapahtuu maneuver-nodeille. Joten kiitokset tästä, seuraavalla kerralla lisää.